Hyvä Arne. Nyt on Arne vuoro niin potkaise pallo maalle. Minun potkaise. Hyvä! Hyvä. Ensimmäiset supismarkat ja heti maali. No niin, nyt isille. Isi vetää täältä heittää, Arne se heittää. Hyvä. Oi isi vähän epäonni, oi voi. Oi voi. Isi epäonnistu. Uusi yritys. Arne passaa keskelle. Jee! Hyvä. Kyllä. No niin, nyt Arne kuljettaa. Arne vie pallon maaliin. Hyvä. Jee! Kyllä on Arne. Nyt sieltä hyvä kuule palloilija. Mitkä tuuletukset? No niin. Oho. Ajaaks Amsterdamin riveihin sitten? Oi kun meni ohi vasta. Isi kikkas. No niin. Sitten. Oi taas meni ohi. Oi vieläkään. Sillä oli isi. Arne, taitaa olla vähän parempi pelaamaan kuin isi. No niin, nyt Arne. No nyt pallo maalle potkas. Jes, hyvä! Hyvä Arne!